ensimmäisen päivän jälkeen mä alettiin kiusaamaan. Ja se jatkui ihan yläasteella asti. Mua pelotti, jatkuuko päiväkodissa alkanut kiusaaminen myös ala-asteella. Mitä jos ensi syksynä sinun koulussasi asiat olisivat toisin? Mitä jos sinä ja luokkasi muuttaisitte tilanteen? Gutsy Heroes -valmennuksessa yläkoululaiset tarjoavat ekaluokkalaisille lentävän lähdön onnistuneelle koulutaipaleelle. Valmennus varustaa koulun ykköset näillä rautaisilla sankariominaisuuksilla. Ole oman koulusi sankari. Ilmoittaudu mukaan. Tämä on Gutsy Heroes.